Jerusalemissa vietetään pääsiäisjuhlaa ja monet haluavat olla siellä mukana. Väkeä on paljon. Jeesus saapuu juhlille ratsastaen aasilla. Ihmiset levittävät tielle palmunoksia ja vaatteita. He heiluttavat oksia ja huutavat ja laulavat. Hoosianna, Herra auta! Illalla Jeesus kutsuu oppilaansa koolle ja he kokoontuvat aterialle erään talon yläsaliin. Kaikki 12 oppilasta ovat Jeesuksen kanssa pöydän ympärillä ja heillä on hyvä olla yhdessä. Aterian aikana Jeesus ottaa leivän, siunaa sen ja kehottaa kaikkia ottamaan palan leivästä. Samoin hän ottaa viinimaljen ja kaikki saavat juoda. Ja Jeesus sanoo, kun minä en ole enää teidän kanssanne, kokoontukaa edelleen yhteen, jakakaa leipä ja juokaa viinimaljasta. Tehkää näin minun muistokseni. Pääsiäisaterian jälkeen Jeesus halusi vetäytyä rukoilemaan läheiseen Getsemanen puutarhaan. Jeesustakin varmasti pelotti kaikki se, minkä hän joutuisi kohtaamaan. Hän ei halunnut yksin lähteä rukoilemaan, vaan halusi opetuslapset mukaansa. Puutarhassa Jeesus meni hieman sivummalle ja rukoili, että Jumala auttaisi häntä sen mukaan, mikä oli Jumalan tahto, eikä hänen tahtonsa. Se oli pitkä ja tuskallinen yö. Sinne Juudas Iskariot ohjasi roomalaiset sotilaat, jotka vangitsivat Jeesuksen. Jeesus vietiin ylipapin talolle kuulusteltavaksi. Koittaa surullinen päivä. Jeesusta kuulustellaan ja hänet tuomitaan kuolemaan ja viedään Golgatalle. Juuri ennen kuolemaansa ristillä Jeesus sanoo, Isä, sinun käsisi minä uskon henkeni. Jeesus haudataan kallion hakattuun hautaan ja iso kivi vieritetään haudan suulle. 3. päivänä tapahtuneesta sunnuntaina ensimmäisenä pääsiäispäivänä Raamatussa kerrotaan, kuinka joukko naisia meni aamulla Jeesuksen haudalle aikomuksenaan voidella Jeesuksen ruumis hyvän tuoksuisilla yrttivoiteilla. Mutta saapuessaan haudalle he huomasivatkin haudan olevan tyhjä. Paikalla oli enkeli, joka kääntyi naisten puoleen ja sanoi, älkää te pelätkö. Minä tiedän, että te etsitte ristiinnaulittua Jeesusta. Ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista. Menkää nyt kiireesti ja kertokaa hänen oppilailleen tämä iloinen viesti, että Jeesus elää. Jeesuksen oppilaatkin käyvät haudalla viestin kuultuaan ja näkevät saman kuin naisetkin. Hekin lähtevät kiireesti kertomaan iloista viestiä, että Jeesus elää. Elämä oli voittanut kuoleman. Siunattua pääsiäistä.